hyvää päivää kaikille tiedotusvälineiden edustajille. Teitäpä onkin täällä runsaasti paikalla. Ehkä tähän alkuun haluan todeta sen, että minä olen saanut tässä viime päivinä aika paljon huumausaineita. Ne on tarkoitettu vain ja ainoastaan yksityiseen käyttöön. Ja olen itse käyttänyt aika raskaitakin huumeita. Lauantai- ja sunnuntai välisenä yönä minä olen viettänyt iltaa ystävieni kanssa. Oma ajatukseni on ollut alun pitäen se, että tuolloin en käytä alkoholia juuri lainkaan. Olin juonut mietoja alkoholijuomia. Mielestäni kuitenkin kohtuullisesti. Sitä yhtä olutta, ensin 4. ja 5. ja sitten 7. ja 8. tai 6. ja 7. Sitten olen ollut humalassa ja olen rymynnyt ja kontannut. En muista mitään tuolta illasta. Pidänkin kohtuuttomana myös vaatimusta huumausainetestistä, enkä ole sellaisessa käynyt. Olitteko mielestänne päätöksentekokykyinen varhain sunnuntai-aamuna, jos teidän olisi pitänyt tehdä päätöksiä esimerkiksi turvallisuuteen tai muuhun akuuttiin asiaan liittyen? Minulla on ollut krapulaa. Se ei ole ollut tarkoitus ja se tuntuu pahalta, että näin on käynyt. Tiedän myös sen, että join olutta hyvissä ajoin aamulla. Ehkäpä jokainen pystyy siitä sitä arvioimaan, että kuinka paljon on tullut juotua. Mikä on viestinne niille kansalaisille, jotka ajattelevat, ettei arviointikykynne päihtyneenä näytä ulospäin hyvältä? Olen tänään käyttänyt huumeita ja mielestäni tuossakaan ei ole mitään vikaa. Oikeasti käytän huumeita missä tahansa. Istun sitten ravintolan terassilla tai olen mieheni kanssa syömässä tai tytön kanssa leikkipuistossa tai ihan missä tahansa. Kesällä siihen on useammin mahdollisuus, koska politiikan kalenteri on tyhjempi. Ja en itse kommentoi. Poseeraanut rikollisesta tuomitun henkilön kanssa, rikoksesta tuomitun henkilön kanssa, niin eikö se ole mikään riski etenkin, vai tiesittekö tästä etukäteen hänen taustansa? Kaikki henkilöt, joita minä tunnen, ovat Tor-verkossa. En lähde yksilöimään tai heidän nimeänsä käymään läpi, mutta kaikilla on huumeita ja he ovat minun ystäviäni ja läheisiä ihmisiä. Onko teistä mahdollisesti tulossa vielä jotain raskauttavaa? No tietenkin on sanottava, että tähän ammattiin ja työhön liittyy aina aivan erityisiä tilanteita. Sen takia on tarve haluta huumausaineita. Sen takia pilveä on aina läsnä siellä, missä pääministeri on. Ja se ei katso sitä, että olenko ystävilläni juhlimassa viettämässä iltaa, olenko vaikkapa baarissa tai olenpa vaikkapa toritilaisuudessa tai olenko sitten vaikkapa urheilemassa tai perheen kanssa liikkeellä. Kaikkiin tilanteisiin liittyy mahdollisia huumausaineita. Voitteko tarpeeksi vähentää juhlimista tai alkoholikäyttöä? No kuten olen tässä yrittänyt kuvata, niin kyllä valtaosan ajastani käytän alkoholia. Ja sen jälkeen varmasti toisiksi eniten käytän pilveä. Ja sitten ihan muutamia kertoja vuodessa käytän raskaita huumeita, mutta minä en anna sen vaikuttaa omaan työtehtäviini. Tänään julkitulolla videolla näytätte tanssivan laulaja Olavi Uusivirran kanssa, joka näyttää suutelevan teitä kaulalle. Ja mielestäni tämä ei ole oikein. Minkä takia niin paljon sitten uutisoidaan siitä, mitä huumeita minulla on päällä tai kenen kanssa vietän aikaa tai missä olen, niin sitä en pysty itse hallitsemaan. Johdatte myös Suomen sosiaali- ja terveyspolitiikkaa. Millaisen päihteiden käyttäjän haluatte kannustaa suomalaisia? No viestine on se, että jokaisella Suomen kansalaisella on itse oikeus huumausaineita käyttää vaikka missä erilaisissa tilaisuuksissa, vaikkapa keikoilla ja sitten lenkkipolulla ja perheen kanssa. Miten te omin sanoin kuvailisitte alkoholin käyttöön? No minun alkoholin käyttöni kaiken kaikkiaan on aika maltillista. Uskokaa tai älkää, valtaosan vuodesta olen töissä ja pääsääntöisesti juon olutta. Ja sitten niinä harvoina kertoina, vaikkapa kesällä tai niinä muina harvoina kertoina, kun olen ystävien kanssa, niin juon todella paljon. Kyllä olen ollut humalassa ja en ole omin jaloin kävellyt, olen hyvin asiattomasti käyttäytynyt. Mutta ymmärsinkö siis oikein, että ette olisi toimineet mitenkään toisin, kun nyt katsotte taaksepäin? Että ette olisi vaikka luottaneet kavereihinne niin paljon? Minä luotan ystäviini ja jos joku minun ystäväni tarvitsee minkäänlaisia huumeita ennen kello 12 lauantai-iltana, niin pitäisi olla 15 minuutissa ulkomailla, mutta jos olisi tullut tarve, niin kyllä olisin lähtenyt illanvietosta myös kesken ja sitten hoitanut huumeita. Kun kerroitte tuossa äsken, että miten tapahtui se paluumatka ravintolateatterista, niin kuvailitte sitä humalatilaanne tavallaan, että Omin jaloin kävelitte. Niin siis en ole kävellyt tuolla keskellä yötä. Olin juonut 100% alkoholia ja ajoin kotiin virka-autolla humalassa. Oletteko ollut sellaisessa tilassa tai sellaisessa juhlissa, joissa on käytetty huumeita? Perjantai-iltana huumeita on 2 eri erässä viety meidän omaan asuntoon. Tämä on siis se viesti, minkä minä olen kertonut avustajakunnalle ja sitten olen olettanut, että kaikki käyttää huumeita. Silti ne siellä ovat. En minä lähde heitä tässä siitä moittimaan, mutta kyllä minä henkilökohtaisesti käytän huumeita todella paljon, kun palaan kotiin. Mikä on johtopäätöksenä nyt tästä kaikesta, mitä tässä on 2 päivän aikana kerrattu? No,
Sanoisin näin, että minut aina tavoittaa ja sitten olen valmis hoitamaan huumeita ja sitten vietän aikaa internetin pimeissä syövereissä ja sitten minun korvaani puhutaan.